Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa taas valtionavustuspalvelujen verkkopalvelujen esittelytilaisuuteen. Viimeksi käytiin läpi syyskuussa muun muassa valtuuksia, tutkiavustuksia, tietojen poistoa, muutostilanteita ja hakuilmoituksen ja hakulomakkeen uusia sisältöjä. Tällä kertaa käydään Ulla Suomelan johdolla taas talousasioita, eli tasetta ja täsmäytystä sekä määräraha- ja valtuusnäkymillä suodattamista. Sitten Miikka Viljanen demoaa meille haun ja hakulomakkeen kopiointia, tekstin muotoilueditoria, avustusasialistan suodatusta valintalistan arvoilla, Mela-tietojen tallennusta päätösesitykselle sekä tiedostorajapintaa. Ja mun nimi on Anu Mäkinen ja toimin tuoteomistajana Valtiokonttorilla. Muistutan, että tämä tilaisuus tallennetaan ja tallenne on saatavilla tapahtuman sivuilla 2 viikkoa. Seuraava demo on 3.3. Se on myös tiistai ja tämä sama kellonaika, eli kello 10. Ja teillä on mahdollisuus lähettää kysymyksiä, joita me sitten täällä moderoimme ja joihin me vastaamme. Eli pitemmittä puheitta, ole hyvä Ulla, pääset ääneen nyt. Kiitoksia ja hyvää huomenta omasta puolestani. Mä sanon heti tähän alkuun, että olen ollut vähän flunssainen ja se kuuluu varmaan myös mun äänestä, että toivottavasti ääni kestää tämän demotilaisuuden ajan ja mulla on tuossa kyllä vettä mukana, että yritän välillä vähän sitten sitä tässä hörppiä, mutta voi olla, että mulle tulee sitten välillä tällaisia yskän kohtauksia, että siihen on ehkä hyvä sitten siellä teidänkin puolella olla tietoinen tästä, jos kamera sulkeutuu ja muuta, teen äkkinäisiä liikkeitä. Mutta joo, tänään tosiaan tuosta tase- ja täsmäytysepikistä, joka on ollut meillä kyllä todella pitkässä puussa sen toteuttaminen ja perusteet sitten tietysti sille, että miksi me on tällaista isoa muutosta tehty, niin siinä on oikeastaan 2 tausta-asiaa. Eli tuonne valtion tilikarttaan tuli tällainen muutos koskien pitkäaikaisia velkatilejä, eli siinä tapauksessa kun se avustuksen maksaminen myöntöpäätösperusteisissa avustuksissa ulottuu useammalle vuodelle, niin sitä koskevat sitten velat pitää tilioida pitkäaikaisiin velkoihin. Ja taustalla tietysti toinen asia on se, että tämä valtionavustusten tietojärjestelmä on osakirjanpitojärjestelmä ja siitä sitten seuraa tiettyjä talousasioita, joiden täytyy sitten olla niin kuin kunnossa. Me ollaan aika lailla nyt tämän kanssa loppumetreillä. Meillä on joitain sellaisia asioita, mitä ollaan tuossa testauksessa havaittu, niin on vielä niin kuin korjauksessa ja sitten me tullaan vielä varmaan, nyt kun ne saadaan korjattua, niin tullaan tekemään vielä sitten yksi tällainen isompi niin kuin testi ja sitten sen jälkeen nämä asiat laitetaan tuonne tuotantoon sitten tulemaan, että puhutaan ehkä nyt muutamasta viikosta näin, mutta siitä sitten kerrotaan tarkemmin. Mutta lähdetään katsomaan nyt tätä ja mä aloitan tuolta haeavustuksia puolelta ja näytän sitten sieltä niitä näkymään. Näin. Eli tosiaan se, mikä nyt sitten muuttuu, on se, että jos se avustuksen käyttöaika ulottuu 2 kalenterivuodelle, niin kuin tässä tapauksessa on nyt aika tämmöinen pitkäaikainen hankkeesta ollut kysymys, eli avustuksen käyttö ajautuu jopa niin kuin 5 vuodelle, mutta mikäli tässä olisi vaikka 26, niin silloin tänne kustannusarvio- ja rahoitussivulle tulee tänne alas tällainen arvio avustuksen käytön vuosijakaumasta. Ja tämä tulee nyt kaikkiin niihin avustuksiin, joissa tosiaan se avustuksen käyttö ajautuu 2 vuodelle. Ja tämä tulee riippumatta siitä rahoituslähteestä.
me joudutaan tätä tietoa nyt pakotetusti kysymään, koska tämän tiedon perusteella me tullaan sitten ohjaamaan niitä pitkäaikaisten velkatilien kirjauksia tuolla hallinnon avustuksia puolella. Tätä samaa avustuksen käytön vuosijakaumaa koskevaa tietoa voidaan hyödyntää myös siinä yhteydessä, kun on kyse valtuuksista, eli sen perusteella pystytään sitten muodostamaan käsitystä siitä, että mille vuosille niiden valtuuden käytöstä aiheutuvat talousarviomenot tulevat ajoittumaan. Eli näihin kahteen rahoituslähteeseen tästä vuosijakaumasta on välitöntä hyötyä. Maksatuspäätösperusteisissa avustuksissa ei ehkä niinkään. Tietysti tämän tiedon perusteella voi vaikka sitten lähteä ennustamaan ja ennakoimaan sitten sitä määrärahojen käyttöä niin ehkä sellaiseen tarkoitukseen, mutta ennen kaikkea tosiaan pitkäaikaiseen velkatiliin niin siihen liittyen ja valtuuksien käytön liittyen kysytään nyt hakulomakkeella pakotetusti kaikilta sitä arviota avustuksen käytön vuosijakaumasta, mikä ulottuu 2 kalenterivuodelle. Mä nyt tosiaan on tänne toiminnan toteutuksen sivulle laittanut, että tämä olisi 25 ja 30, niin tämän tiedon perusteella sitten automaattisesti tänne muodostuu tämä vuosijakaumaa koskeva niin kentät, joita sitten syötetään. Mä olen tänne ylös tehnyt nyt jo kustannusarviota, eli arvioinut, että 23 000 € syntyy kustannuksia, ja nyt jos mä sitten laitan vaikka tuohon sarakkeeseen, että kuinka paljon minä tulen avustusta hakemaan, vaikka 20 000 €, niin silloin minun täytyy tänne vuosijakaumaan kertoa se, että miten tämä 20 000 €, miten se tulee jakautumaan eri vuosille. Eli tämän haettavan avustusyhteensä summan täytyy täsmätä tähän arviosummaan. Ja jos olisin hakenut avustusta myös siirronsaajille, eli vaikka tuohon nyt laittaisin, että siirronsaajat ja laitan siihen summakentän, niin se täytyy ottaa huomioon sitten tuolla avustuksen käytön vuosijakaumassa, eli silloin täytyy se koko 30 000 € näille vuosille nyt sijoitella. Ja tehdäänpäs nyt sitten se. Eli laitetaan tuosta nyt vielä näitä vuositietoja niin, että päästään siihen 30 000 €. Näin. Eli tältä se näyttää nyt siellä haeavustuksia puolella, ja tietysti ei tule nyt käynnissä oleviin hakuihin. Tämä lomake koskee sitten uusia hakuja, kun niiden aika tulee ja kun saadaan niin kuin toiminnallisuudet tuonne tuotannon puolelle. Ja vielä katselen, että kaikki on kunnossa ja allekirjoitan ja sitten vielä lähetän hakemuksen. Noin. Hyvä, katsotaan nyt se sinne hallinnon avustuksia puolelle sitten niin kuin tupsahti, niin katsotaan nyt sitten miltä se sitten niin kuin näyttää. Eli tosiaan se vuosijakauma tulee näkyviin tänne, ja tässä nyt näkyy sitten suoraan niin kuin se, mitä hakija on ilmoittanut. Mä paan vähän isommaksi sitä näyttöä, niin näkyy vähän nuo luvut paremmin. Eli hakija on tuossa arvioinut 30 000 €, mutta meidän täytyy sitten itse katsoa nyt se, että sen meidän hyväksymän summan täytyy täsmätä sitten tietysti siihen myönnettävään avustukseen. Ja kun tässä on nyt tämä avustustasoleikkuri, eli 80% hyväksyttävistä kustannuksista voidaan avustusta niin kuin myöntää, niin tietysti sitten täytyy tätä summakenttää täsmätä. Otetaan tuosta tuo ylimääräinen 14 000 pois. Eli nyt pitäisi sitten täältä jostain napsasta sitten 2 tonnia pois. Otetaan se vaikka tuosta viimeisestä niin kuin sarakkeesta. Eli
päätösesityksellä voitte sitten tietysti näitä summia muokata sen mukaisesti, mikä tarve sitten on. Eli voi siirtää vuodelta toiselle ja voi siirtää vähemmän ja niin edelleen. Mutta summien on niin kuin täsmättävä. Tosiaan sitten, jos katsotaan, että tämän perusteella sitten tänne alashan nyt tulee tämän tase- ja täsmäytyksen myötä sellainen tiliointitaulu. Mä vaikka tuosta nyt klikkaan jotain määrärahaa, niin päästään sitten sitä katsomaan. Eli laitetaan nyt tuosta 28 000 euroa tuohon noin. Niin katsotaan, että saadaan se tiliointitaulu tänne alas tehtyä. Joo. Eli tänne alas nyt tulee tällainen niin kuin tiliointitaulu tämän tase- ja täsmäytyksen myötä, eli näytetään kaikki ne tilioinnit, jotka tähän niin kuin avustuspäätökseen niin kuin liittyy. Mä vielä otan tuosta tuon toimintayksikkökoodin niin kuin tuohon. Eli olisin nyt tekemässä tätä avustuspäätöksestä tämmöisestä uusi määrärahakentästä, eli 28 000 euroa olisi se summa, ja kun kyseessä on myöntöpäätösperusteinen avustus, niin silloinhan määrärahat syödään heti. Eli siinä näytetään LKP-tili, talousarvio, kirjanpidon tili ja toimintayksikkö. Ja seukot tulee, jos kyseessä niitä on tallennettu määrärahalle tai sitten voitte ne tähän niin kuin tallentaa. Ja nyt tänne alas on muodostunut näkyviin nämä velkatilit. Eli jos katsotaan tuossa, että tässä on niin sanottu lyhytaikainen velkatili ja siinä lukee 12 000 euroa. Ja nyt jos mennään katsomaan tätä avustuksen käytön vuosijakaumaa, niin se 12 000 euroa muodostuu siis tämän vuoden ja ensi vuoden velasta, eli 12 000 euroa syntyy tällaista lyhytaikaista velkaa, ja sitten vuodelle 2027 syntyisi 2 000 euroa sitä pitkäaikaista velkaa ja niin edelleen. Ja me nähdään täältä tiliointitaulusta nyt sitten tässä näin on tällainen uusi LKP-tili ja sitten siihen liittyen seukokoodi ja nähdään, että näinpä se just onkin, että vuodelle 2027 muodostuu sitä pitkäaikaista velkaa 2 000 euroa ja vuodelle 2080 000 euroa ja niin edelleen. Eli sen tiedon perusteella me saadaan muodostettua automaattisesti nämä kirjanpidon kirjaukset sitten niin kuin näkyviin, niin tämä on niin kuin tavallaan se tausta tosiaan lähtökohta niin kuin tähän. Ja sitten aina vuoden vaihteessa tullaan täältä edelliseltä vuodelta, eli vuodelta 2027, nyt vuoden 2025 tilinpäätöksessä tullaan vuoden 2027 velka sitten siirtämään tuonne lyhytaikaiselle niin kuin velkatilille. Eli se tullaan tekemään ja siihen liittyen on tehty myös toiminnallisuuksia ja siitä liittyen syntyy sitten muistiotositteita sinne teille hyväksyttäväksi ja niin edelleen, mutta todennäköisesti nyt tämän vuoden aikana ei vielä näitä siirtoja tarvitse tehdä, kun me ollaan aika myöhässä tämän ominaisuuden kanssa, mutta siitä tulee sitten erikseen ohjeistusta sinne niin kuin teille. Eli tosiaan nyt sitten tuotetaan nämä kirjanpidon kirjaukset näkyviin tänne niin kuin päätösesitykselle ja sitten se, mikä siinä myös tämän tase- ja täsmäytysyhteydessä tulee muuttumaan, niin on se, että me voidaan niitä avustuspäätöksiä tehdä 2 eri määrärahasta. Eli nyt olin ajatellut, että käyttäisin siihen vaan tätä uusi määrärahaa ja laittaisin siihen sen 28 000 euroa. Mutta voi nyt sitten tämän tase- ja täsmäytyksen myötä käyttää useampaa määrärahaa, eli niitä haulle kiinnitettyjä määrärahoja, ja voisin sitten päätöksen tehdä näin, eli 18 000 tuosta toisesta määrärahasta ja sitten 10 000 euroa tuosta toisesta määrärahasta, ja humpsis, niin ne on sitten tänne tiliointitauluun myös oikein muodostuneet, eli 18 000 menee tuosta toisesta ja sitten 10 000 euroa
euroa tästä toisesta määrärahasta. Ja se, mikä tämän tase- ja täsmäytyksen myötä myös muuttuu, on se, että tämä maksuaikataulu siirtyy tähän määrärahan yhteyteen, eli siinä täytyy antaa nyt sitten ne maksupäivät. Ja tämä taas johtuu siitä, että jos meillä on maksatuspäätösperusteinen avustus, niin kirjanpidon kirjauksethan menee sitten sen maksupäivän niin kuin mukaisesti sinne kirjanpitoon. Eli voi tässä nyt asettaa sitten sen maksupäivän vaikka tuonne ensi vuoden puolelle tai ensi viikolle ja laittaa vaikka sitten sieltä 10 000 euroa maksuun. Ja sitten tosiaan, että mitä täällä tiliointitaulussa tapahtuu, niin tänne tuodaan myös näkyviin sitä maksua koskeva niin kuin velkakirjaukset. Eli täällä nyt näkyy sitten, että 25.11. olisi menossa 10 000 euroa maksuun tuosta lyhytaikaiselta velkatililtä ja sitten sen vastakirjaus on toi välitili. Eli tällaisia muutoksia on nyt tämän tase- ja täsmäytyksen myötä tosiaan tulossa. Näitä ominaisuuksia kannattaa toki käydä jo tutkailemassa tuolla edunympäristössä. Ne ovat siellä jo voimassa ja niitä voi käydä katselemassa ja tutkimassa, että miten tämä asia sitten muuttuu. Kuikkaan tähän väliin, että ei ole kysymyksiä vielä, joten voit jatkaa. Voin jatkaa, joo. Mä en lähde nyt tästä päätöstä sen kummemmin tekemään. Totean ehkä vielä vaan sitten, että nämä tilioinnit tullaan näyttämään siellä avustuspäätösesityksellä, avustuspäätösmuistiolla näytetään sitten myös nämä tilioinnit ja se vastaa sitten sitä kirjanpidon tositteiden niin kuin vaatimusta. Mutta se ehkä nyt, miten tämä asia muuttuu, mä näytän yhtä toista hakua tässä niin kuin, ja siihen liittyviä ominaisuuksia. Eli paljon kaivattu ominaisuus on se, että myös myöntöpäätösperusteisissa avustuksissa voitaisiin tehdä niitä maksatushakemuksia, ja se tulee nyt sitten tämän tase- ja täsmäytyksen myötä mahdolliseksi. Mä en lähde nyt tässä demoamaan, eli se menee ihan vastaavalla tavalla kuin maksatuspäätösperusteisissakin avustuksissa, niin vastaavalla tavalla tehdään niitä maksatushakemuksia ja käsitellään niitä maksatuspäätöksiä. Eli voidaan katsoa nyt vaikka tämmöistä yhtä niin kuin, malliksi. Ja tietysti nyt se, että miltä meillä tämä maksatushakemus ja päätös näyttäytyy tällä hetkellä on tämän näköinen, mutta tosiaan nyt sitten kun raportoinnin jatkokehitys alkaa, niin sitten tähän tulee niin kuin muutoksia. Mutta näytän täältä alhaalta nuo tilioinnit. Eli tosiaan täällä maksatuspäätöksellähän näkyy myös se, että mistä määrärahoista ne rahat on aikanaan siihen päätökselle niin kuin käytetty. En käy nyt näitä lävitse, että näihin sarakkeisiin ja muihin laskelmiin tulee vielä muutoksia ja sanotuksia tarkastetaan ja niin edelleen. Katsotaan ehkä ennemmin sitten tätä loppupäätä, eli tännekin on tosiaan muodostunut sitten se tiliointitaulu, ja kun kyseessä on niin kuin, myöntöpäätösperusteinen avustus, niin maksatuksissa sitten tosiaan lyhennetään sitä velkaa, ja tässä tapauksessa nyt on sitten sellainen tilanne, että ei ole ihan se saldo riittänyt, eli se lyhytaikaisen velan saldo ei ole riittänyt tähän, eli on hommat menneet vähän niin kuin nopeammin eteenpäin, mitä on ajateltu kenties, ja on tosiaan sitten haettu nyt maksatukseen 10 000 euroa, vaikka alun perin on ajateltu, että sitä lyhytaikaista velkaa syntyisi vain se 7 000 euroa, mutta järjestelmä sitten automaattisesti nappaa sitten sieltä pitkäaikaiselta velkatililtä
tililtä sitä saldoa niin, että maksut onnistuu. Eli tuossa nyt nähdään, että on lyhytaikaisesta velkatililtä mennyt se 7 000 € ja sitten pitkäaikaista velkaa on lyhennetty 3 000 €. Ja siinä tosiaan vastakirjaus on sitten se välitili, mistä nämä sitten kirjaukset menee. Ja näitä koskevat tiliointitiedot sitten muodostuvat sinne maksatuspäätösesitysmuistiolle, joka sitten vastaa sitä tositteen niin kuin vaatimusta. Eli tätä on nyt tosiaan luvassa tämän tase- ja täsmäytyksen puolelta. Mä näytän oikeastaan sitten vaan tuosta haen yhden toisen haun, jossa on näitä niin kuin valtuuksia käytössä niin katsotaan sieltä sitten sellainen haku, mitä voisin vähän näyttää. Eli katsotaan, että tuossa oli nyt tällainen päätös sitten eli tosiaan täälläkin nyt sitten näissä maksatuspäätösperusteisissa avustuksissa niin voidaan tosiaan maksatuksia ja voidaan tosiaan päätöksellä sitoa useampia määrärahoja tai sitten tosiaan niin kuin valtuuksia tai jos on vain pelkkiä valtuuksia, niin tietysti sitten niin kuin valtuuksia siihen niin kuin käytetään. Hetkinen, minulla olisi oikeastaan tuolla, mä voisin näyttää, mä palaan takaisinpäin, minulla oli tuolla muuten yksi hakulomake, niin mä voisin sen näyttää oikeastaan täältä, että miten tämä puoli sitten toimii. Eli tässä nyt sitten vastaavalla tavalla, eli täytyy sitten säätää tätä alaspäin taas, otetaan tuolta toi 200 pois, eli pitää sitten pystyä se 3 000 euroa jostakin pois napsasemaan, eli katsotaan nyt sitten onnistuttiinko siinä. Joo, eli pystyy tosiaan niin kuin käyttämään niin kuin kahta niin kuin määrärahaa tähän avustuspäätökseen. Eli jos nyt sitten vaikka käyttäisin kahta niin kuin määrärahaa tähän laitetaan nyt vaikka tuosta 17 000 € tuohon toiseen näin, niin se ihan hyvin niin kuin onnistuu ja maksatusaikataulu annetaan tosiaan täällä. Ja tietysti sitten siinä yhteydessä, kun on kysymys maksatuspäätösperusteisesta avustuksesta, niin silloinhan jos ei mitään maksuja ole ajastettu ja muuta, niin silloinhan mitään ei tänne kirjanpitoon myöskään niin kuin mene. Ja sitten tosiaan, jos olisin nyt tähän laittanut vaikka ensi viikolle sitten jonkun 1 000 euron niin kuin ennakon, niin silloin tietysti muodostuu tänne tämä tiliointitaulu, ja täällä nyt nähdään, että 1 000 € olisi sitten lähdössä näitä määrärahoja maksuun, ja siinä vastakirjauksena sitten on toi välitili näin. Ja valtuuspuolella sitten tosiaan tässä nyt näkyy tämän valtuuden käytöstä aiheutuvat talousarviomenot, eli tässä on vastaava jakauma kuin täällä ylhäällä, ja tosiaan meillä on nyt tuolla tiketti vielä kehityksessä, eli tämä tieto tullaan sitten automaattisesti ajamaan myös tänne valtuuksien taakse, eli ei tarvitse summia sitten siihen niin kuin naputella. Ja myöskään valtuuksistahan ei synny mitään kirjanpidon vientejä, jos päätös tehdään niin kuin valtuudesta. Näin. Mutta tämä on tosiaan sitten, miltä se näyttää tuolla maksatuspäätösperusteisen avustuksen osalta. Nyt mä vielä käyn näyttämässä sitten yhtä maksatushakemusta, että miten sitten siellä nämä toiminnallisuudet toimivat. Ja tosiaan täälläkin nyt näkyy tosiaan, että mistä määrärahasta nämä maksut
maksut on ajateltu, että menee, ja maksatukseen voi käyttää vain sellaisia määrärahoja, jotka on siihen avustuspäätöksellä sitten sidottu, ja valtuuden takaahan ne sitten tuotetaan, eli sinne valtuuden taakse, jos on kiinnitetty määräraha, niin se sitten on tässä valintalistalla myös valittavana, mutta tässä on mulla sellainen tilanne, että mä olen käyttänyt vain 2 maksatuspäätösperusteista määrärahaa tähän niin kuin, maksamiseen. Ja olen sitten täällä ajatellut, että laitan 3 000 € menemään tästä määrärahasta ja 3 000 € tuosta toisesta niin kuin määrärahasta, ja siinäkin sitten tilioinnit niin kuin näkyy ihan niin kuin oikein. Eli tuolla on laitettu 3 000 € ja 3 000 euroa näin. Eli tätä nyt tosiaan on sitten luvassa parannuksia tähän niin kuin kirjanpitoon. No, tällä on nyt sitten tiettyjä seurausvaikutuksia, kun me tämä laitetaan tuonne tuotannon puolelle, niin toistaiseksi on ollut mahdollista näillä muutoshakemuksilla tai muutospäätöksillä muuttaa niitä maksupäiviä. Eli on voinut käydä niitä poistamassa ja lisäämässä ja niin edelleen. Ja kun tämä tase ja täsmäytys tulee tuotantoon, niin tämä maksupäivien muuttaminen nyt sieltä otetaan hetkeksi pois päältä. Ja se johtuu siitä, että sillä on aina myös vaikutuksia näihin kirjanpitoon. Eli meidän täytyy saada sinne tuotettua tämä tiliointitaulu myös näkyviin, niin se otetaan nyt sitten tässä vaiheessa hetkeksi pois päältä. Me katsotaan nyt sitten sitä, tiketöidään ja katsotaan, että miten isosta kokonaisuudesta siinä on sitten kysymys, niin katsotaan mihin väliin se sitten saadaan tuotua rajoitetusti käyttöön, eli ei välttämättä koske kaikkia rahoituslähteitä tai ei välttämättä koske kaikkia tilanteita. Se, mitä tässä nyt sitten tästä jatkoseuraa, on tietysti se, että kun me saadaan näytettyä ja tuotettua nämä kaikki kirjanpidon kirjaukset tänne niin kuin näkyviin, niin sitten me pystytään tuottamaan ne myös sinne omadataraja-pinnalle ja me pystytään rakentamaan niitä täsmäytysraportteja. Me on jouduttu sinne täsmäytysraportin niin kuin esittelytilaisuutta ja muuta tosiaan niin kuin siirtämään johtuen siitä, että meillä on tämä tuotantopuoli kestänyt. Me tullaan myös migratoimaan niitä vanhoja avustuspäätöksiä koskevia tiliointitietoja näkyviin, mutta sekin täytyy meidän nyt ensinnä testata vähän, että miten se nyt lähtee sitten niin kuin käyttäytymään. Eli aika iso uudistus on ollut kysymyksessä ja tosiaan valtava parannus tähän talouden puolelle. Ja kuten tiedetään, niin valtion taloushallintohan on aika kompleksista ja siitä johtuen sitten tämä toteutus myös on kestänyt. Hyvä, mutta oliko tähän liittyen kysyttävää ennen kuin mennään vähän helpompiin asioihin? Täällä olisi yksi kysymys. Eli jos käyttää 2 eri määrärahaa, niin pitääkö niissä olla sama toimintayksikkötieto? Joo, se vastasi tänne, että tällä hetkellä voi valita vain yhden, mutta jätetään tämä vielä Ullalle kommentoitavaksi. Joo, tällä hetkellä voi valita vain niin kuin yhden, että tiedossa on, että varmaan niitä tiliöintejä sitten pitää pystyä vähän vapauttamaan, mutta mennään askel kerrallaan. Hyvä, kiitos. Ei ole muita kysymyksiä. Joo, hyvä. No sitten minulla oli vielä lisää demottavaa ja se liittyy nyt tähän niin kuin määrärahojen ja valtuuksien suodattamiseen. Eli tännehän on nyt tullut jo tänne tällainen uusi näkymä. Eli näitä määrärahoja ja valtuuksia pystytään niin kuin suodattamaan. Tässä on nyt kaikki Valtiokonttorin edunympäristöön
perustetut rahat, mutta jos haluan nyt esimerkiksi vaikka suodattaa, että haluan tähän vuoden 2025 talousarviovuoden rahat, niin huomaatte, että nämä ylärivillä olevat asiat täällä elävät, eli määrärahojen määrä väheni ja kiinnitettyjen hakujen määrä myöskin niin kuin väheni ja määrä samalla tavalla elää. Eli tällainen suodatusnäkymä täällä jo niin kuin sitten on. Ja sitten sama koskee myös tätä valtuuspuolta, eli sitten sinnekin voidaan näitä suodatuksia tehdä talousarviovuoden tai valtuuden niin kuin nimen perusteella, miten ikinä sitten niin kuin halutaan. Tuossa nyt vaikka tuommoisia tutkimuspuolen valtuuksia, mitä on niin kuin perustettu, niin täällä niin kuin sitten näkymät elää sen mukaan ja summat ja määrät elää sen mukaan, miten asioita suodatetaan. Mutta lisää suodatusnäkymiä on myös niin kuin tulossa tähän niin kuin määräraha- ja valtuuspuolelle. Ensinnä toteutetaan tuonne valtuuspuolelle näitä näkymiä, eli tänne sivuun tulee nyt tällainen uusi suodatusnäkymä. Valtuuspuoli tulee nyt aikaisemmin ja sitten katsotaan, että missä vaiheessa me saadaan tänne määrärahapuolelle. Eli sitten sitä suodatusta voi tehdä se määrärahan nimiin, lajin mukaan, budjetointiperusteen mukaan, tunnuksen mukaan voi suodattaa talousarviovuoden, varainhoitovuoden, toimintayksikön mukaan. Me tullaan nyt sinne määrärahojen taakse myös mahdollistamaan se, että sinne voi sen toimintayksikön niin kuin viedä. Ja näin, se on jo tuolla valmiiksi piirretty ja sitten on nämä seukokoodit. Eli tässä on tällainen perusnäkymä. Tämä yläosa toimii ihan samalla tavalla kuin mitä tuossa niin kuin demosin. Ja sitten jos katsotaan, että olen laittanut tuonne määrärahan nimeen vaikka tuommoisen XYZ, niin sitten se tuo näkyviin nämä XYZ määrärahat tosiaan niin kuin tähän listalle, riippuen siitä, että mikä se suodatus tosiaan meillä sitten on. Ja jos laitan vaikka sen talousarviovuoden, niin sitten taas tiedot vähän enemmän suodattu. Ja valtuuksissa sitten samalla tavalla, siinä nyt on vähän erilaiset tietysti ne suodatusnäkymät, eli myöntövaltuuden nimi. Me tullaan valtuuksista, yritetään nyt sanotusta katsoa kautta linjan, että puhutaan myöntövaltuuksista, että ei sotketa niitä suomi.fi-valtuuksiin, niin tosiaan valtuuden nimellä toimintayksikkökoodin mukaan, ja tämä toimintayksikkökoodi tulee myös sinne valtuuden taakse talousarviovuodella määrärahan tunnuksella, ja valtuus niin kuin numerolla pystyy tosiaan näitä tietoja suodattamaan, että se on nyt sitten laitettu määrärahan tunnus ABC ja sen perusteella suodatettu. Näin. Että tällaista on tosiaan luvassa. Nyt ensimmäisessä vaiheessa on tosiaan jo näitä yläsarakkeita ja sitten näitä muita suodatusnäkymiä nyt sitten tulee seuraavassa aallossa. Olisiko tähän nyt liittyen jotain kysyttävää ollut vielä siellä? Ei näy. Ei ole kysymyksiä. Taisi olla aika tyhjentävä esitys. Kiitos paljon, Ulla. Joo, ja siirretään sitten puheenvuoro tuonne Miikan suuntaan. Joo, terve vaan. Mä oon Viljasen Miikka, erityisasiantuntija myöskin tästä valtionavustuspalveluista. Ja, mä demoan tässä useampaa erilaista toiminnallisuutta. Eli ensimmäiseksi haun kopiointiin ja hakulomakkeen kopiointiin liittyen, niin täällä hallinnointipalvelussa viranomaisina, jos olette jo käyttänyt pidempää järjestelmää ja teillä on sitten jo luotuja hakuja, niin nyt jatkossa pystytte hyödyntämään
niitä aiemmin luotuja hakuja ja kopioimaan niitä sitten täältä toiminnot valikon takaa. Eli jos teillä on haku, jota haluatte hyödyntää esimerkiksi tulevan vuoden hakuna, niin voitte kopioida sen haun ja sitten saatte oikeastaan suurimman osan siitä haun tiedoista kopioitua niin kuin uudelle haulle. Muutamia semmoisia asiakokonaisuuksia, mitkä ei kopioidu ihan suoraan, niin on perustiedoissa täällä alaosassa toi aikatauluasiat, eli toki kun olette sitten varmaan luomassa uutta hakua siinä, niin sitten pitäisi lisätä ne uuden haun tiedot, aikataulutiedot ja mä lisään tästä haun tiedot. Sitten sen lisäksi tuolla tavoiteaikapäätösten valmistumiselle, niin tähän täytyisi lisätä sitten teidän hakuun sopiva ajanjakso, milloin hakija voi odottaa, että päätökset voisi olla valmiit. Ja laitetaan tuonne vielä ruotsinkieliseen versioon jotain tekstiä. Niin nyt tuolla vasemmalla tämä perustiedot-osio on saatu verifioitua, eli siihen tallentuu kaikki ne tiedot, mitä sillä edelliselläkin haulla oli, mutta sitten nuo aikatauluasiat täytyy sinne lisätä. Ja sitten myöntöperusteista, niin samoin täällä pitäisi valita, kun teillä on organisaation myöntöperusteissa tallennettuna niitä myöntöperusteita, niin sitten tuolla haulle, jonka juuri kopioitte, niin sitten kuitenkin pitäisi käydä valitsemassa täältä sopivat myöntöperusteet ja sitten saatte verifioitua sen haun. Ja toki te voitte tehdä kaikki ne muutokset, mitä nyt ajattelette, että siihen uuteen hakuun sitten tarvitsee tehdä. Ja vielä tuolta vakio- ja lisäehdoista täytyy lisätä sopivat vakioehdot. Ja sitten myöskin tuo avustuksen käytön aika täytyy lisätä. Ja sitten tuonne kustannusosuus täytyy vielä käydä lisäämässä. Ja sitten vielä roolit ja vastuut ei periydy tuossa kopioinnissa, eli jos siellä oli edellisellä haulla merkittynä eri henkilöitä näihin rooleihin, niin nämä täytyy lisätä sitten uudestaan. Mutta periaatteessa tämä on niin kuin lyhykäisyydessään tämän haun kopiointiin liittyvä toiminnallisuus. Sitten toi hakulomakkeen kopiointi on erillinen toiminnallisuus, eli tämä on ollut jo aiemmin käytössä ja se on valmistunut aiemmin, eli voitte tuoda tälle haulle jostain aiemmasta hausta sen hakulomakkeen tiedot painamalla tuo pohja painiketta ja sitten täällä näkyy valintalistassa teidän ne kaikki haut, johon olette perustanut niitä hakulomakkeita. Ja sitten jos tiedätte, että joku tietty lomake
toimisi hyvin tässä haussa, tai sanotaan näin, että siinä olisi sellaisia elementtejä, mitä olisi niin kuin helppo muokata siihen uuteen hakuun, niin voitte tuoda sen hakulomakkeen ja sitten näette tässä sitten siihen hakulomakkeeseen liittyvät kysymykset kullakin osiolla. Tuolla näköjään täytyy tehdä joku pieni muokkaus, jotta toi verifioituu. Se pyytää euroraja yksittäiselle hankintojen ilmoittamiselle, niin lisätään se sille haulle. Tallennetaan, lopetetaan. Niin nyt sitten tämä hakulomake näillä tiedoilla olisi valmis. Ja sitten kun te haluatte julkaista sen haun, niin täytyy käydä vielä tuolla lomakeosiossa merkitsemässä, että se hakulomake on valmis. Eli kun olette saanut kaikki hakulomakkeen osiot valmiiksi, niin se täytyy vielä merkitä valmiiksi, jolloin tämä lukittuu ja sitten se lomakepohja on ikään kuin lukittu nyt tälle haulle tällaisenään. Ja sen jälkeen kun sen julkaisee, niin siihen lomakkeelle ei enää tule tehdä muutoksia. Eli haun kopiointi ja hakulomakkeen kopiointi toiminnallisuudet toimii tällä tavalla. Eli sitten kun painatte julkaise hakuilmoituspainiketta, niin sitten se haku tulee sinne avustuksia.fi-palveluun näkyviin. Joo. No sitten me ollaan tehty uusi toiminnallisuus, mikä liittyy noihin muokkausominaisuuksiin, eli me ollaan tehty tämmöinen tekstin muotoilueditori. Jos mä nyt menen vielä tuonne haun tietoihin ja haluan muokata täällä jotain tekstikenttää, niin huomaatte, että täällä on tullut tämmöiset tekstieditorin painikkeet näiden kenttien yhteyteen. Ja näillä pystytte sitten muokkaamaan tätä tekstiä silleen, että saatte esimerkiksi otsikot lihavoitua, tai jos haluatte jotain tekstiä korostaa siellä, niin se on mahdollista. Ja sitten jos haluatte rakentaa vaikka bullet pointseilla jotkut tietyt tai korostaa jotain asioita tällä tavoin, niin se on mahdollista. Ja sitten vielä numeroilla pystyy myöskin rakentamaan paremman näköisiä tai paremman näköiset asettelut tänne. Sitten on vielä mahdollista, että jos te haluatte viitata esimerkiksi johonkin teidän omilla verkkosivuilla, niin on mahdollista rakentaa tuommoinen hyperlinkki, eli voidaan laittaa vaikka avustuksia.fi-palvelu, niin se muodostaa tuommoisen verkkolinkin, jonka sitten voitte avata ja näyttää tällä tavoin. Eli
Eli tavallaan tässä on nämä niin kuin perustoiminnallisuudet tästä tekstieditorista ja te voitte myöskin tuoda niin kuin tekstiä jostain ulkopuolelta, copypastettaa tuon merkkimäärän rajoissa. Ja vielä semmoinen, että jos teillä on tämmöinen niin kuin ihan muotoilematon tekstikokonaisuus, niin voitte sieltä sitten ikään kuin, tämä toimii niin kuin Wordissä ihan samaan tapaan, eikä tässä oikeastaan sen enempää. Ei ole kysymyksiä tähän mennessä tullut. Joo, mennään eteenpäin. Eli neljäs asia, meillä on avustusasialistan suodatus. Eli taas tuolta. Ja mulla on tässä tämmöinen haku, jossa hakulomakkeella viranomainen on määritellyt tänne hakulomakkeelle tämmöisiä kysymyksiä, jotka on joko tämmöisiä monivalinta tai sitten valintalista tyyppisiä komponentteja täällä. Ja tässä tapauksessa nyt täällä kysytään tämmöinen kyllä-ei-valinta ja sitten täällä on tämmöinen monivalintavalikko ja sitten on vielä tuommoisiin suomi.fi-koodistoihin eli harrastuksiin liittyvä valintalista. Ja nyt sitten kun olette täällä avustusasiat listalla, niin nuo lomakkeella olevat kysymykset on nähtävillä täältä hakuehtoina. Eli jos tässä näkyy nyt, että tälle nimenomaiselle haulle kaikki hakemukset tai tämän nimenomaisen haun kaikki hakemukset, niin te voitte suodattaa näitä hakemuksia sitten näillä valinnoilla, mitkä on tuolla hakemuslomakkeella asetettu. Eli jos mä otan esimerkkinä vaikka tuolta, että tällä haulla oli kysytty valintalistalla, että mihin aihepiireihin se hakemus liittyy. Jos se nyt liittyy vaikka sitten ajanvietepeleihin, niin sitten te saatte siitä koko hakemusjoukosta sitten suodatettuna ne hakemukset, jotka liittyy nyt sitten ajanvietepeleihin. Tai sitten jos haluatte sellaiset hakemukset, jossa on myös sekä ajanvietepelit että eläimet aihepiirinä, niin sitten se suodattaa niitä hakemuksia tähän. Ja sitten tähän voi toki valita useamman hakuehdon, että jos te haluatte katsoa vaikka jonkun käytön alueellisen kohdentumisen mukaan, vaikka tiettyihin maakuntiin liittyvät hakemukset, niin ne hakemukset, jotka liittyy eläimiin ja on Uudellamaalla, niin siellä oli näköjään yksi hakemus sitten, joka kuului tähän joukkoon. Mutta siis ideana tässä nyt on se, että hakemuslomakkeelle voi luoda tavallaan semmoisia yksittäisiä kysymyksiä tai sitten useampia kysymyksiä, jolla niin kuin tavallaan valmistelette jo sitten sitä näiden asioiden käsittelyä tässä sit myöhäisemmässä vaiheessa. Ja saatte, että jos on iso joukko hakemuksia, niin sitten nämä suodatukset saatte toimimaan tässä niin kuin kätevämmin tässä avustusasialistalla. Joo. Olikohan tästä kysyttävää? Ei näy kysymyksiä. Joo. Otetaan sitten
seuraava asia, joka liittyy nimenomaan apurahahakemuksiin. Ja semmoinen tarve on ollut, että apurahahakemuksilla, kun minulla taisi olla tuossa valmiina se tuolla. Eli apurahahakemuksilla on hakijalla tarve saada tiedot välittymään näistä vakuutusasioista Melalle. Ja me ollaan rakennettu toiminnallisuus, joka mahdollistaa sen, että päätösesitykselle on mahdollista niin kuin tallentaa ne tiedot ja sitten rajapinnan kautta ne tiedot siirtyy sinne Melalle suoraan siinä tapauksessa, että tämä on niin kuin myönteinen tämä avustuspäätös. Eli täällä päätösesityksen ihan pohjimmainen elementti on tämmöinen apurahaan liittyvät lisätiedot. Ja täällä pystyy tekemään tämmöisen valinnan, että kyllä näytä tieto avustuspäätöksellä ja vie tiedot automaattisesti Melalle. Ja sitten kun valitsette tuon, niin tähän voi vielä määrittää tuon käyttötarkoituksen tarkenteen. Eli jos se apurahahakemus liittyy esimerkiksi väitöskirjatyöhön tai johonkin muuhun näihin, niin teette sen valinnan ja sitten tähän voitte syöttää lisätiedot ja tallentaa sen. Niin nyt sitten, kun se myönteinen päätös on tehty, niin sitten ne menee automaattisesti nämä tiedot sinne Melalle. Ja sitten semmoisia tapauksia on, että jos tämmöinen apurahahakemus on jonkun kokonaisen työryhmän vähän niin kuin yhteinen hakemus, mutta sitä on hakenut vain joku tietty henkilö, niin sitten sen henkilön tulisi huomioida itse omassa verotuksessaan se, että jos siitä rahasta onkin, mikä on hänelle myönnetty, niin joku tietty osuus mennyt niin kuin muille sen työryhmän jäsenille. Eli jos se haettava summa ei tule kokonaan sen hakijan käyttöön, niin täytyy sitten sen hakijan huomioida itse siinä veroilmoituksellaan. Tämmöinen lisähuomio tästä asiasta. Onkohan tähän liittyen jotain lisää kysyttävää? Ei ole kysyttävää kellään. Joo. No sitten viimeisenä asiana minulla on tämmöinen tiedostorajapinta-asia, eli monille ainakin pääkäyttäjille tuttu asia, tämä omadatarajapinta, josta pystyy lukemaan näitä avustushakuihin ja hakemuksiin liittyviä tietoja, ja ne voi tuoda sitten vaikka Exceliin tai Power BI:hin tai johonkin tämmöiseen analytiikkaohjelmistoon sen rajapinnan kautta, niin nyt meillä on valmistunut tämmöinen uusi rajapinta, jota kutsutaan tiedostorajapinnaksi. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että jotkut asialle tallennetut liitetiedostot on mahdollista ladata tämän rajapinnan kautta. Eli saattaa olla niinku semmoisia tarkoituksia tai niinku tarpeita teillä viranomaisilla, että haluatte vaikka joltain koko haulta esimerkiksi tutkimussuunnitelmat tai jonkun tietyn liitetiedostotyypin tallentaa sinne jonnekin omalle lokaaliin ympäristöön ja ehkä sitten käsitellä niitä tietoja jollain tavalla. Niin se, että
tämä rajapinta on nyt valmistunut, niin tässä käytännössä nyt niin kuin mahdollistuu se, että tavallaan yksi liitetiedosto kerrallaan pystytään hakemaan sieltä rajapinnalta, mutta pitemmällä aikavälillä tässä on tarkoitus sellainen, että olisi mahdollista hakea niin kuin isompia määriä kerralla niitä liitetiedostoja. Mutta siis periaatteessa yksinkertaistettu esimerkki, että miten tätä voi käyttää, niin eli että hakee sieltä rajapinnalta jonkun tietyn haun ja sitten sieltä, että jos olette hakenut vaikka Exceliin sen ja sitten suoratatte sieltä tiedoista ne toimenpiteet haarasta ja sitten sinne ilmestyy sen asiakirjan URL-osoite, jossa näkyy sitten se siihen liitetiedostoon liittyvä se koodi tai URL-osoitteen osa, joka liittyy siihen liitetiedostoon, niin sen pystytte nappaamaan sieltä Excelistä ja sitten sen ikään kuin osoitteen mukaan voitte sitten hakea niitä tiedostoja sieltä rajapinnalta. Ja sitten siinä on semmoinen, että ne tulee toistaiseksi tämmöisessä Base 64 muodossa ja ne pystytään muuntaan sitten oikeaan muotoon, että jos se liitetiedosto on tallennettu sinne asialle vaikka PDF-tiedostona, niin sitten se on mahdollista muuntaa se tiedosto PDF-ksi ja sitten tallentaa haluttuun paikkaan. Eli tämä oli nyt tämmöinen vähän niin kuin rautalanka tähän asiaan, joka on sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä laajentumassa. Mutta että tämä niin kuin tämmöinen perus yksittäisen liitetiedoston tallentaminen tämän rajapinnan kautta onnistuu tällä hetkellä. Oikeastaan tässä on varmaan niin kuin tämä asia, että onko jollain kysyttävää tästä? No nyt on kyllä meidän kysymyslaatikossa aivan hipihiljasta ollut koko ajan, että ei ole vieläkään kysyttävää, mutta ehkä sitten myöhemmin muissa meidän tilaisuuksissa voi tullakin lisätietoja. Ainahan me autetaan sieltä tukilaatikoidenkin kautta sitten. Mutta kiitos Miikka. Nyt taidetaankin mennä eteenpäin, eikö vain? Kyllä, joo. Kiitos. No niin, eli kiitos Ulla ja Miikka. Hyviä esityksiä. Toivottavasti kaikki sai nyt tästä hyvää tietoa tulevaisuuden varalle. Loppusanoina kerron vielä, että seuraava tilaisuus on 3.3. kello 10. Me pistettiin se aika kauas, koska tässä on jouluvälissä. Ja sen lisäksi meillä seuraavana kehityskohteena, kun tase ja täsmäytys saadaan maaliin, niin alkaa raportoinnin jatkokehitys. Ja se tulee olemaan myös hyvin iso kokonaisuus, niin toivotaan, että sitten maaliskuussa päästään jo sitä näyttämään ainakin osittain. Johanna laittoi sinne chattiin palautelinkkiä. Toivon, että vastaatte, niin saadaan sitten arvokasta palautetta ja voidaan kehittää näitä tilaisuuksia. Ja oikeastaan tuossa näkyy noita muitakin linkkejä, mitä on mahdollista sitten käydä tutkimassa ja esimerkiksi sitä uutiskirjettäkin tilata, mistä myös Johanna laittoi sinne linkin. Mutta tämä oli tämän kerran demotilaisuus ja kiitän kaikkia osallistujia. Kiva, että pääsitte paikalle ja oikein mukavaa jouluodotusta ja talven jatkoa ja nähdään sitten jo kevätpuolella. Heippa!